Mikä tähän taas tuli? Noniin, ei hätää. Mä katson tätä konetta. Juu, ihan varmasti selvitään tästäkin. Kyllä, katon nyt näin. Ei ole Ihana. mitään hätää. Kauraslammen koulu sijaitsee Ylöjärvellä. Toimimme 3 toimipisteessä. Seuraavat asiat ovat meille tärkeitä. Tiimi. Tiimissä työskentely on koko koulumme selkäranka. Tiimissä suunnitellaan ja toteutetaan arjessa tapahtuvia asioita. Arjen haasteet ja ongelmat kohdataan yhdessä toinen toisiamme tukien. Jokaisessa tiimissä on mentori, joka perehdyttää uudet työntekijät koulumme käytänteisiin. Saat vaikuttaa. Meillä on iso koulu ja sinulla on mahdollisuus päästä vaikuttamaan koulumme asioihin tiimisi kautta. Johtoryhmässä käsitellyt asiat esitellään tiimissä, jolloin jokaisella on mahdollisuus esittää mielipiteensä asiaan liittyen. Nämä kommentit viedään takaisin johtoryhmään, jossa tehdään lopullinen päätös. Työhyvinvointi. Vaikka hommat hoidetaan meillä tosissaan, niin se ei tapahdu välttämättä totisesti. Työyhteisössämme on tärkeää, että kaikilla on hyvä olla. Lukuvuoden aikana on pienempiä ja suurempia hyvinvointia tukevia tapahtumia. Heti lukuvuoden alussa on työhyvinvointitapahtuma, jossa pääset tutustumaan hauskoihin ja huumorintajuisiin kollegoihisi. Tämä on Kauraslammen koulu.